Storista. Ajattelin esitellä, minkälaisen kamerankantosysteemi on rakentanut Savotan repulle, käytetysti moniin muihinkin reppuihin. Vasemmalla puolella on tämmönen pikkuinen tasku, missä mahtuu olemaan telejätettä ja kaikenlaista linssisuojaa ja muistikorttia ja muuta, mitä nyt kameratarvikkeita pikkuinen tarvitsee olla. Vasemmalle puolelle on tehnyt tämän pystytasku. Tämmöisestä viemäriputkesta leikannut tämmöisen pätkän ja sen vuorannut ihan objektiivi omalla suojapussilla. Siitä tulee niinku pehmustettu ja iskun kestävä tälle. Se pystyy olemaan sitten täällä pystytaskussa. Siinä sitten vaan turvallisesti objektiivi sisällä. Ei mene rikki. Kamera kulkee sitten kaulassa ja sitten sillä on tässä toisella puolella tämmönen jalustatelineeseen käypä kiinnike. Se paino on pois niskasta ja sitten kun haluaa kuvata, niin se on tästä nopea ottaa ja ottaa kuvaa. Ja siinä muut objektiivin vaihtoehto on sitten helposti, kun ei tarvii reppuun koskea ja kamera on aina saatavilla. Niin toinen objektiivi kiinni ja tämä käy samaan laukkuun. Kamera tuohon. Ja tuo systeemi on niin tukeva, että voi jopa pistää vähän pitempään putkia. Siinä hyviä. Haittaa menoa ollenkaan.